Joo, siellä rupesi, nyt sataa rakeita näköjään. Rakeita rupesi satamaan. Tuolla ulkona. Se ei tässä kamerassa nyt käy hyvin, mutta... Katsotaan, näkyisikö se tosta. Tosta nyt ehkä jotenkin näkyy. Tuossa kyllä näköjään pikkusen on tota märkää tuossa ikkunassa. Ei nyt, en tiedä miksi ikäs kamerassa näy koskaan mikään tämmönen lumisareikä. Kyllähän tuosta rapidastakin jo kuulee varmaan, että siellä sataa rakeita. Semmosta siinä rupes sitten ripottelemaan nyt sitten, rakeita sitten. Oikein rajusti. Tää nyt se vähän laantui kyllä jo, mutta tuossa äsken, ennen kuin rupesin kuvaamaan, niin siellä satoi aika rajusti rakeita. Mä ensiksi ihmettelin, että mikä ihme, mitä ihmettä siellä rupesi satamaan, kun se ei nyt ihan tuntunut ihan tavallista niin kuin vedeltä niin, tai sateelta. Niin sitten mä katsoin, niin sit siellä satoi kyllä näköjään rakeita. Mä en ensiksi ollut uskoa silmiänikään. Että... No joo, ja ne mukavasti rapisee tuohon ikkunaan. Joo. Semmoinen ilma sitten. Kyllä. Erittäin miellyttävä ilmahan tuolla nyt se kyllä on, että varmasti tekee mieli mennä tuonne ulos kyllä, joo. Kyllä tekee, kyllä. No. Miksihän sen piti just tälle päivälle sattua? Uutisissa kyllä luki, että tulee navakkaa tuulta, mutta en mä nyt sitten odottanut sitä nyt niin kuin räntää rupeaa satamaan, ei kun räntää, kun siis rakeita rupeaa satamaan, että, mutta, no, eihän toi nyt varmaan kauan kestoa, tosta toi loppuisi mahdollisimman äkkiä. Mahdollisimman äkkiä loppuisi, vaikka tuskin se nyt loppuu. Voisin vähän aikaa vielä kestää. Joo. On ne aika perseestä tämmöiset ilmat kyllä, että perseestä tämmöiset raekuurot. Ei tämä nyt varmaan mikään kuuro, jos olisiko loppunut aikaa sitten, jos olisi kuuro. Tai voihan ne kuurotkin nyt kestää vähän pitempäänkin. Ei, herranjestas. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee rakeita. Joo. Siihen ne mukavasti rapisee siihen ikkunaan. Noin. Ikkunakin on mukavan valkoinen nyt. Joo, ai että. Joo, kyllä. Semmonen ilma siellä sitten nyt tuli. Juu. Ei kai tässä nyt sitten muuta. Odotellaan nyt tässä sitten, että tuo ilma loppuu, niin pääsis tonne ulos sitten. Mutta näihin raekuuramaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.